En itke toisten tavoin, tie on avoin ja rattaan pyörä pyörii aina vain. Hyvää päivää! Terve! Olette saapuneet juuri Toukkafarmimme toimistoon. Täällä Toukkafarmilla haluamme kasvattaa Suomen toukkapopulaatiota ruokkimalla heitä ja antamalla heille kunnon majoituksen. Mutta rahavarantomme ovat juuri loppumassa ja toukkamme ovat nälkäkuoleman partaalla. Vain te voitte pelastaa meidät. Sillä me tarvitsemme teidän apuanne, koska haluamme laajentaa toukkakorporaatiomme Kiinaan. Ja, mutta meillä ei vain riitä raha maksamaan heille kunnollista palkkaa. Nyt tulkaas katsomaan tänne meidän korporaatiomme sydämeen. Toukkien majoitustiloja. Täällä. Ja täällä me säilytämme meidän toukkiamme. Täällä 10 lukkojen takana täydellisessä turvassa ne myllertävät. Tänne se sanko nyt. Herregud. Tulkaapas katsomaan näitä meidän rankan työmme hedelmiä. Siellä muutama reipas yksilö onkin jo kuoriutunut. Kyllä vaan. Siellä menee Jooseppi, se on henkilökohtainen lempparini. Katsokaapas tuolla siilin piikkeensä, siellä menee kyllä. Kyllä menee, kukas tää? Tämä on Henrikki. Henrik! Vanha kuoma. Ja mikäs se täällä näin? Näytäpä siitä, nostapa sieltä. Tämähän on joku kuokkavieras. Hetkinen. Ei kun se on Marja-Leena, äläpä siitä. No. Joten nyt varmasti ymmärrätte, miksi me tarvitsemme näin suurta tukea. Tämä on juuri oikea hetki auttaa. Näin! Rahamme ovat pian loppu. Toukkamme kärsivät. Nälkäkuolema on lähellä. Tarvitsemme teidän apuanne. Olette ainoat, jotka voivat pelastaa meidän toukkamme. Jotenka, te siellä Plussa TV:ssä. Me tarvitsemme rahoitusta nyt heti. Mikä biisi? Mä näitä poukkuja tapaan kai viimeisen asti.